ollahan nyt Monte Gordo hiekkarannalla ja niin kuin näette tuolla taustalla, niin siellä on aika jytkyn kokoisia aaltoja, jotka tulee tähän rantaan. Täällä on aika paljon ihmisiä täällä rannalla ja ottavat aurinkoa. Ja tässä näkyy tätä. Siinä on hotelleja yksi toisensa jälkeen ja tuolla näkyy meidän hotelli tuon ison hotellin vieressä ja tuolla on sitten Yellow hotelli ja tässä nyt näkyy ihmiset näitä aaltoja ja se on aika hienon näköistäkö Sitä on vain Suomessa kahtonut televisiosta, kun ne surffailee tämmösillä aalloilla, niin kyllä se tuntuu vähän ouolta, että hienon